Tänään opiskellaan pilkun paikkaa. Virkkeet muodostuvat pää- ja sivulauseista. Päälauseessa kerrotaan tärkeämpi asia ja sivulauseessa kerrotaan tarkemmin. Pilkku laitetaan, kun virkeessä on monta lausetta. Pilkku laitetaan pää- ja sivulauseen väliin. Pilkku laitetaan ennen sanoja että koska kun, jos vaikka kuin kunnes. Näitä kutsutaan konjunktioksi. Pilkkua ei laiteta, jos molemmilla lauseilla on yhteinen tekijä. Tässä esimerkiksi laitetaan ja, koska ei haluta toistaa nimen sonia monta kertaa. Pilkkua ei laiteta sivulauseiden väliin, jos ne on yhdistetty toisensa rinnastuskonjunktiolla. Jos on kaksi päälausetta ja niiden välissä rinnastuskonjunktio, niin sitten tulee pilkku. Created using Powtoon.